kania sulla on nyt? 5. Melkein menit jo. Ai sulla on. Se on loppakorot on sosikin äsken, meillä on leukapussi toisaalta. Voi, mikä laikka! Haps, haps. Hyvä. Sä nähnyt Oho. Mä yritän aloittaa. Joo. Ei missään muussa. Mä vittu myös laittaa. Hyvä. Niin mukaan. Ei siinä ollut oikeasti työtä. No ei niin. Ei silleen maha mitä se on. Jee. Mutta kyllä se kuitenkin se rupesi yllättävän monta. Sitten se rupesi No pakku. Hyvä. Ai! Hyppää siitä. Hyvä. Hieno. Hyvä. Mä korjaan tästä samaa. Kyllä sille tuli ihan hyvä harja kumminkin. Niin. Ja toinen korva on aina kyllä lupalla täynnä sitä toinen, mutta ei toi toinen. Miten mä sanoin sitä? Miten pystyy? Joo, meillä on Meneekö nää silleen suoraan? Ne menee suoraan. Okei. Okay. Ja se lupa. Käyrys pitää valtaa. Tää tulee tänne sisälle. Saa täältä tulla. Ei se ole kielletty. Tykkää paljon puhelimessa, niin varmaan siellä puhuu. Hieno. Hyvä. Eteenpäin. Sä tykkää tulla saldoa. Sisälle. Siellä on sellaiset pariuutissa puhelinlaskut joka kuukausi. Oikeesti. Siellä varmaan joo. Paljon. Niin kun sä tekstailet teille vaikka olette himassa. Ei vaan siis puhuu. No. Niin, varmaan 5 tuntia per viikko. Sitten sä tekstailet teille kun olette himassa. Virka, onks toi muka sun toi liiva? Mistä sä ton ottaisi? En mä muista. Vasta vierasta. Niin nyt lopetat. Mä katoin, että mä oon aina nähnyt. Akku loppu taas. Samsumia halannurista. Kerttu 5.